aika iso. On. Onkohan tämä haaki? Ei kun ahve. Sinne jää toinen vielä. Toinen jää vielä pyörimään. Ihan hyvän koko. Toinen jää vielä sinne. Nyt sieltä nousee. Lähti taas jostain. Oi vittu, kun vetäis kovasti. Nä vaan aina jostain pölähtää. On kyllä tosi passiivista. Ihan paasikalla. Paasikalla, mutta passiivista. Nousi otti. Mutta kyllä on aika niinku ois sanonut varovasta, mutta ei näitä sit tämän kokoisia tarvii. Hirveen muntoa suokkaat. Tänään se mulle syömäkaloja jo on. Ottipas morri. Aika iso. On aika iso tänä. Kahtukkeepas. Mone. Kolme vitonen on. Kysyy tästä minun, että miten tämä luotaamme on kiinnittänyt, niin minulla rammin telinen vaan tuosta pöntön kyljestä läpi. Ja mulla on akku sitten tuota, akku on täällä vaan täällä pussi niin sama taas kuin tuolla pohjalla. Onkohan tuon 7 amperituntinen tuommoinen lyijyhuitteluakku, että se kestää kyllä hyvin, hyvin tätä pikkuluotainta, että pari reissua menee ainakin yhdellä lattauksella. Että ei ole mitään ongelmia. Sitten
pistin vaneerin tänne pöntön sisäpuolelle kovikkeeksi, että se ei ole tämän muovin varassa pelkästään. Tämä on kyllä hyvin jämäkkä. Tämä saa taidettua tänne pussiin sitten piiloon tämän koko paketin. Tuossa kävin toisella avannolla ja jätin reppujakkaran tuohon, pidikin tuohon reppujakkaran päälle, niin kuului kahahus tuolta vai tästä ja onkin, ei onneksi mennyt avantoon. Se oli se avannon vieressä, mutta sitten kelasin tuota historiata tuonne taaksepäin, niin kalahan sieltä nousi. Onneksi ei mennyt koko onki. Ei pitäisi jättää tuohon reppujakka tai vehettä pyyntiin tuohon. Jakkaralle. Nyt otti. Ei oo kyllä mikään jättiläinen, mutta ehkä vileroita on. Lekkalaa justiin. Nappas sitä. No jo niin pieni. No ei ihan tuu ihan. Hanskat kässä kun onkin, niin ei oo näköhän tunnettuta. Kyllä nyt on kikkailu. Aika hyvä kala tänne. Voi perkele, kun otti varovasti. Ei varmaan nouse uusista. Nyt nousi. Kyllä on melkoista kikkailua nyt. Oho. Hyvä ahve. Hyvä ahve. Ihan ei mitään. Tämä on tämmöistä just sopivata ruokakalla. Äkin aktivoituvat. Ei nyt touhua. Ei nyt touhua.
Kala, mutta ei kelletti. Katsokaapas tätä. Ei kerinny nauttamaan tuo. Joo, se on. Pilkkihommat ohi tältä päivältä. Kerenin nyt olemaan kuin pari tuntia. Päätin vasta silloin 10 jälkeen jäällekin, että ei tuota GoProsta loppu akku ja harmittavasti ei saanut ihan taltioitua kaikkea, mutta tuota hyvää kasaa tuli ahventa taas, että vähän passiivista oli kala, mutta tuota aina välillä siihen pölähti sitten semmoista ottikokossa. Ja ihan isommat, ei mahtavia kaaria oli kyllä nousuja, mutta en saanut ottamaan niitä. Että mutta tuota hyvät kalat tulleet parin tunnin reissulle, että ei muuta kuin tästä jatketaan ja seuraavaan kertaan. Pistäköhän kanava tilaukseen. Kuvaillaan ahvi juttuja.